Sitten kun ne munkit, mitkä on tullut ekan. Joo, just. Munkit jää sinne ekaan. No, kolmas erä. Nyt on pääs puussi vielä. Mites teillä ekan matka? Moinen pitäisi olla. Oli siinä vasu? Okei, okay, sitten jäänyt. Ei vaikea katsoa, kun se vaan pelaa. Oliko se läpihuuto? Oli vaikea peli. Niin. Joo. Vaikka tehtiin virheitä, niin voitettiin. Joo. Joo, pääasiat on kiva. Jaha, kolmas erä. Kolmas ratkaisu. Tost. Alkaa näistä viipaa. Joo. Haluatko se ehkä syöttämistä? Thank you.
Voitettiin. Näytti surulliselta kyllä eka erää, mutta hei, voitettiin. Huh. Semmonen. Pelataan varmaan finaalipaikoista. Hyvä, Erik.